Mun kotikylä kuuluu niihin paikkoihin, jotka silloin tällöin ponnistaa Suomen kartalle, koska joku yrittäjä tai urheilija on sieltä kotoisin. Viimeisin julkkis tosin oli tuoreen pääministerin vaiettu isä, jolta iltapäivälehden toimittaja oli kiskonut ympäripyöreän haastattelun ja herkullisen klikkiotsikon. Sen viikon ajan muukin Suomi tiesi, että tällainen tuppukylä on edessä olemassa. Mä oon just ajanut 4 tuntia. Se rupeaa jo tuntumaan selässä. Vastaan tulee Corolla, jota ajaa joulupukki. Sitä seuraa mopo, jonka kuljettaja roikottaa vasemmassa kädessään pientä kuusta. Paikallinen juhlakulkue. Joulua sinulle toivottaa koko Köyhien kirppiksen väki. On kyllä aika synkkä. Tulokset ovat aivan yksiselitteisiä. No niin, jotain. Jos ihminen haluaa päästä elämässään eteenpäin, niin niitä menneitä tapahtumia on käsiteltävä. No ei ehkä sitten. Rakennuksessa kalsonkeja, vihreitä kuulia ja sukkahousuja. Eikö täältä niinku tuu edes paskaa joulumusaa tai jotain? Okei, no ei ehkä noin paska. Vaiheessa kohdattujen uhkaavien tilanteiden. Ei. Henkilö sulkee itsensä vuosikymmeniksi sen patoutuneen vihan. Ei. Sellainen asetelma on hyvin epäterve. Ei. Tavalla tai toisella ne käsittelemättömät asiat nousevat vain. En halua. Tämmöstä en halua. Suhteet vaurioituvat. Minä en halua tätä kuunnella nyt. Tärkeä askel näissä asioista pääsemisessä on se, että antaa anteeksi. Päästään vain irti menneestä. Joku teini vielä ryntää kaupasta ja hyppää pyörän selkään konvehtirasian kanssa. Jostain leijailevasta savun tuoksusta tulee mieleen lapsuuden retket, tai se kun oltiin mummolassa kesät. Kaupan vieressä kyyhöttää joskus 90-luvulla rakennettu koulurakennus. Miksi mun piti katsoa sinne päin? Mieleen tulvii muistot siitä, miten seiskalla kouluinto loppui kuin seinään. Meidän kylälle tuli uusi perhekoti ja uudet oppilaat jotenkin onnistu sekoittamaan koko luokan. Ja sitten yhtäkkiä musta tuli muutaman perhekotilaisen vitsien aihe. Sellainen harmittaa, etenkin sen ikäisenä. Ääniviesti karistaa tunkkaiset muistot mun mielestä. Kehä se nyt on niin haeppa siltä Niinalta se joulukranssi, kun se Sareharjun tiellä numerossa 3. Niin minä laitan sulle sen numeron vielä. Meillä on porukoiden kanssa sellainen perinne, että ne menee säätämään mökille monta päivää minua ennen. Lopuksi käyvät kaupassa ja sitten unohtavat tietysti jotakin, minkä minä sitten aattona tuon mukanani. Mä menen takas autoon ja katon mapsista, kummassa päässä tietä se kranssintekijä asuu, kun mä huomaan auton vieressä parkkaan mieshahmon. Mä olin unohtanut, miten tällaisissa paikoissa on tapana puuttua toisten asioihin. Moi. Moi. Jotenkin tajuan, että mun pitäisi vissiin tuntea tää ihminen. Oot säkin tullut jouluviettoon? Joo. Se on varmasti joku koulusta tai joku mun kaverin veli. Mä yritän nähdä sen kasvot katulampun ja K-markettikyltin sekavalossa. Niin, siis kai sä muistat mut. Oltiin koulussa yhtä aikaa. Se on Pete. Se on oltava Pete. Pete oli mun kiusaajista pahin. Sillä oli aina uskomus, että se on tervetullut niin kuin esimerkiksi nyt tähän tilanteeseen, jossa minä istun kaupan pihalla autossa enkä edes heti tunnista häntä. Joo, muistan. Asut sä täällä? Mua kaduttaa, että kysyin yhtään mitään. Se tekee keskustelusta irrottautumisen hankalampaa. Joo, tossa kylän pinnassa. Se kävikin niin, että musta tuli maalainen. Kiva. No, mutta mun pitää nyt mennä, niin sukulaiset ottaa. Käyn sisään hautausmaan portista.
mun päässä kohisee. Joillain ihmisillä on kyky sanoa normaaleita asioita niin, että se tuntuu kiusaamiselta, mutta jos sitä kertoo eteenpäin, niin se ei yhtäkkiä kuulostakaan siltä. Viimein mummon hauta. Mä oon vihainen yläasteelle. Mä oon vihainen joulupukille. Ja sille kranssille, joka mun vielä pitää hakea, ennen kuin voin vajota tähän synkkyyteen joulurauhassa. Mutta erityisen vihainen mä oon Petelle. Sadeharjun tie 3 on suloinen omakotitalo kylän reunalla. Sen kaikki 3 pihapuuta on koristeltu samanlaisilla jouluvaloilla ja lumeen on aurattu poluiksi tasaisen leveitä käytäviä. Ikkunassa on perinteiset kynttilöt ja keittiössä puuhastelee talon isäntä. Mitä? Mun jalat tuntuu raskailta. Vatsassa on puristava tunne ja mä kuulen mun oman sykkeen vasemmassa korvassa. Mä olisin missä tahansa just nyt mieluummin. Miten näin voi edes käydä, että sitä luulee tulevansa rauhalliseen jouluun ja sitten kaikki vaan hajoaa. Kaikki se, mitä sä et halua siihen jouluun, on sitten siinä ovella tervehtimässä. En enää tiedä, kenelle olisin vihainen. En edes tiedä, uskallanko olla vihainen Petelle, joka juuri nyt kumartuu leivin uunille tarkastamaan kinkun tilanteen ja jonka pihamaalla minä seison ja jonka vaimo on ilmeisesti meidän porukoiden joku uusi ystävä ja paikallinen kranssimestari. Yritän miettiä mitä tahansa muuta ratkaisua. Soitan Peten vaimolle, mutta... Haloo? Mä yritän kuulostaa erilaiselta kuin normaalisti kuulostan. Päivää. Mä oon tulossa sitä kranssia hakemaan, että menee aika myöhään. Oiskohan mahdollista jostain, että ulkoa vaan ottaisin sitten yöllä sen? Ne on tossa pihalla, mutta tässä kyllä valvotaan, kun meillä on tuo kinkupaisto. Menee kyllä tosi myöhään mulla. Ei kun kato, soittelet vaan kun oot tulossa. Okei. Keittiön heijastuvasta sinisestä valosta päätellen Pete on avannut telkkarin. Entä jos mä olisin tosi väsynyt mun pitkästä ajomatkasta ja olisin sitten ymmärtänyt tosi väärin puhelun viestin. Että ihan kuin mulle olisi sanottu siinä, että joo, ne kranssit on siinä pihalla, ota siitä. Missä se voisi säilyttää niitä? Hippailen lähemmäksi taloa. Katuvalo on heikko ja mun on mentävä lähemmäksi, jos meinaa nähdä yhtään mitään. Talon ovessa on yksi kranssi, mutta missä ne myytävät on? Mun jalka tarttuu johonkin. Mä en ollut huomannut lumilapiota, räystästä enkä talviurheiluvälineitä. Hei, moi! Moi. Mehän törmätään jälleen. Sulla oli se kranssi, että sitä vaan tuli hakemaan. Joo, on. Tulehan sisälle. Mä seuraan Peteä kuin käskyn alla oleva koira. Täysin kykenemättömänä keksimään pakosuunnitelmia. Mites ne sukulaiset? No, ei ollut hirveästi uutta puhuttavaa silleen. Sen ja kranssivaimon koti on pieni ja vanha pirtti, joka on siistitty moderniksi, mutta jossa näkyy mennyt aika. Kai sä kahvia juot? No, kai sitä vois. Käyn pääni sisällä moittivaa keskustelua itseni kanssa. Haluatko lyödä vasaralla peukaloosi? No kai sitä vois. Haluatko niellä joulupallon? No kai sitä vois. Onhan tässä kaikenlaista ollut. Pete vaikuttaa jotenkin erilaiselta. Miksi se on mulle niin ystävällinen?
Se kertoo mulle, miten tämä talo remontoitiin ja miten niitä lapset on nimetty jotenkin paikallisten julkisten mukaan. Mä sulatan mun käsiä kuumaa kahvikuppia vasten. Jännitys purkautuu ja mun jalat alkaa täristä. Jotenkin ärsyttää tommonen hyvän tuulisuus. Mun ei pitäisi istua tässä. Sit sanat vaan tulee mun suusta. No mitä tässä teeskennellään? Koko minun kouluaika oli ihan hirveä. Ja se on sinun vika. Te tulitte sinne sekoilemaan ja pelasitte jotakin vitsin nöyryytyspeliä. Aina sai pelätä, että milloin te keksitte taas jonkun uuden jutun. Pete käy laittamassa varovasti lastenhuoneen oven kiinni. Nyt sinä yrität siinä olla jotakin kaveria. Ihan niin kuin mikään niistä asioista olisi ikinä tapahtunutkaan. Mua ottaa päähän, kun en keksi enempää sanottavaa, vaan mun kiukku on muutamassa lauseesta hiipunut ihan voimattomaksi. Pete istuu penkille vakavan näköisenä. Niin. Mä oon sulle kyllä anteeksi pyynnön velkaa. Mun tekee mieli lähteä, kranssilla tai ilman, mutta en vaan saa itseäni liikkeelle. Kun joutuu perhekotiin ja Helsingistä jonnekin pikkukylälle, niin siinä on sen ikäinen ihmeissään. Tein kaikkea tyhmää silloin. Mun epärationaaliset aivot arvioi keittiön sisustusta. Sitä, mikä kaikki on kranssivaimon tekemää, vai onko joku koriste ehkä ABCltä ostettu. Mulle tulisi hyvä mieli, jos olisi. Ei siellä voinut oikein lapsi elää. Ja se vaivasi mua. Se teki musta tosi vihasen ja ilkeä. Mua hävettää, että kiukkusin Petelle. Miten se sellainen viha sitten loppuu? Ei siitä vihasta pääse, ellei siitä päästä irti. Huomaan, että keittiön kaapit on Ikeasta. Mun voitonriemuinen reaktio ei vaan enää ole tulossa. Enkä mä halua siirtää sitä mun omille lapsille. Pitää antaa anteeksi, kato. Niin just. Ei kun joo. Oletko sitä mieltä, että kaikki pitää vaan armahtaa, ihan sama mitä ne tekee? No tavallaan. Tajuan samalla, miten mun kommentti on osoitettu suoraan Petelle. Ihan kuin sen silmissä välähtäisi joku kipu. Me kertailtiin hetki kuulumisia, omia ja muitten. Mutta, no kiitos. Joo, eipä mitään. Siinä on jotain pelottavaa. Päästään joku pälkähästä. Ja Pete, Joo. Miten tää voi olla näin vaikeeta? niin sitä mä vaan, että mä annan sulle anteeksi. Kiitti. Ja hei, hyvää joulua. Hyvää joulua. Kun Sadeharjun tie 3 ovi menee kiinni mun takana, en pääse yli ajatuksesta, että jotakin merkittävää on tapahtunut. Ihan kun olisin juossut karkuun vuosia ja sitten yhtenä iltana lopettanut, vain huomatakseni, ettei mitään kamalaa tapahdukaan. Mä ajan mun kotikylän päätietä. Se on yksi niistä Suomen pikkukunnista, jossa ihmiset harrastavat urheilua ja kädentaitoja. Kaikki tuntevat toisensa ja moni auttaa naapuria. Lumikiteet kimaltelevat kiristyvässä pakkasessa. Kyläkaupan pihassa joulupukki tankkaa korollaa. Viereinen koulu on paksun lumikerroksen alla ja näyttää pienemmältä kuin ennen. Suorastaan mitättömältä. Mun viereisellä istuimella matkustaa kranssivaimon tekemä kranssi, jota valokeilat hipovat, kunnes kylän raitti loppuu. Viimeiset 20 kilometriä kohti mökkijoulua ovat kuin uppoutumista johonkin satumaiseen postikorttiin.